Lempeä, miten sulla kesä meni? Meni ihan hyvin. Olen kyllä tuossa suurimmassa ajaksi tuolla Santahaminassa armeijan mukana. Ja pari viikkoa mä ehdin olla kyllä Hämeenlinnassa kesäreeneissä. Ja kaikki meni ihan hyvin. Oli ihan puhas kesä, ei ollut mitään loukkaantumisia. Ja fysiikka ei keikkiä hyvin. Miten se eka matsi meni? Meni ihan hyvin, että oli kyllä kiva päästä pelaa pitkästä aikaa. Ja oli ehkä vähän ruostuttavia jotain pinnassa, mutta sitten kyllä hyvä, että saatiin voitettua Jyppisessä siinä ja pääsi Tampere Cupin finaaleen. Että oli tyytyväinen kyllä omaa peliä ja joukkojakin, että kaikki meni ihan hyvin. Mihin te Aleksiksen kanssa keskityitte treenaamisessa kesällä? Mitä kehitettävää koetatte jäi viime kaudella? No vähän samaa, mitä viime vuonnakin ollaan ja pari vuotta nyt työstetty, että ihan asentoa. Ja myös tuohon jatkopelaamiseen ja myös vähän RVH-käyttöön. Aika laajalla skaalalla niin sanotusti. Mitä tykkäät tuosta pakistosta, joka sun edessä on ja minkälainen sun mielestä on? Tuo on kyllä ollut erittäin hyvä. Että, no, on kyllä ollut helppo pelata keikapeliä. Kyllä sillä löytyy hyviä kokemustakin ja kaikki on meillä synkännyt hyvin. Ja oli kyllä helppo pelata. Että, on kyllä sopatin hyvin, kun nyt toimii. Tänään Forssa, mitä valmennus on terottanut, että haluaa nähdä tänään päivän matsissa joukkueella? No työtelijää joukkueen ja sitten että pelataan sillä meidän peli tavallaan. Kaikki tekee yhdessä hommia ja panostaa kovaa ja kaikki tekee täysin vaan sitten loppuun saakka. Somessa on tullut vähän yksityisviestejä, kyselyitä siitä, että onko Lempe koskaan vakava, kun on laittunut sun hymykuvia, niin tuleeko tämä luonteesta vai siitä, että sulla on niin mukava Sami maalivahti parina? No vähän molemmista. Ei mulla hirveästi mitään huonoja myrtsejä päiviä ole. Että aika positiivinen kaveri on, niin tykkää ainakin siinä, tykkää hymyillä ja luoda vähän positiivista ilmapiiriä. Tämä on joukkueen henki ja jos Samin kanssa olemme, niin tuo sitä kyllä esiin myös. Kiitos Lempe ja tsemppii peli. Kiitos paljon.